Russia saunat. Ei. Se on pakko. Haluat multa kaiken, ei kelpa mikä muu. Uskottele tain, etten tarvi mitä muuta. Katsojat päättää temput part 2, mikä niin on fiilis tänään? Miten se nyt sanois? Me ollaan just herätty, mutta ei se haittaa mitään, koska nyt painetaan. Tämä on tullut hypittyä tällä kesänä taas paljon. Comebacki, onko tullut, mistä puhutaan? Comebacki muuten on tullut, koska mä oon käynyt, tää on varmaan 4. kerta maailmalla, eli comeback on todellinen. Kiitos kaikille, jotka on laittanut temppuun, niitä on tullut ihan sikana. Ja totta kai aloitetaan vähän helpommin, niin kuin silmistä näkyy, me ollaan just herätty, kello on 8 aamulla. Ei tähän yksi osanottaja uupuu vielä, että niin uupuu, sille pistää sit pahoja. Joo, niin on voi aloittaa. Ilari Mettä on 360 saksalainen. Joo. Saadaan heti osumaan tähän alkuun. Kyllä tällä lähtee päivä hyvin käyntiin. Nyt tilaa kanava ja tykkää videosta. Lähdetään vetä. Tänne saapui kolmas tekijä paikalle. Mikä meininki? Hyvä meininki, vähän väsyttää. Pääsin töistä just. Suoraan töistä, pakko arvostaa. Ja eka temppu äijälle on 360 saksalainen. Ei jää. Joo, eikö se ihan mukava? On. Niin. Mistä pitää tehdä? No, kynnys. Ei. Aloitetaan ykkösestä, koska kello on kuitenkin 8 aamulla. Tää loppukohde sitten taas pahempi. Muistakaa suihku on pakollista. On. On tärkeä. Tällaista huhua on ollut liikkeellä, että meikä suihkus täällä, mutta kyllä me käydään, eihän tää. Tässä on vaan se ongelma, että eihän tästä vaikea lähteä. Tää on niin dopa. Mitäs ihmiset on mieltä mun mulletista? Tää on aika rehellinen tällä hetkellä. Jep muuten, onks sä jäkänyt parin? No kävin mä eilen vähän hetken mielenjohteella. Tää lupa hyvä. Mä oon ulkoistanut mun nimikkotempi oli fullin backoutin Eerolle. Eero tekee sen. Mä lähden suoraan Norjaan tekee minikimiin ja Ara tekee... Voltti 720 kartsaa, en oo ikinä ennen kokeillut, mutta lähdetään koittaa ja ykkösestä mennään toki vielä. On hyvä. Meissä on Ninon kanssa selkeästi jotain muutakin samaa kuin komeus, koska munkin nimikkotempi oli fullin backoutin. Paikalla! Vetää vaan paikalta! Nyt olis seuraava temppu ja sen nimi on Dopasui. Tää on mukava. Joo, kiitti hei sä, joka pyysit, kyllä tää otetaan. A few moments later. Nyt pyydettiin mahdollisimman puhdasta uimahyppyä ja meikäläinen on vanha uimahyppää, niin kuin ehkä joku saattaa tietää, niin mä en oo tehnyt tätä niinku vuosikausia, mutta lähdetään kokeilemaan 1.5 volttia taittaa. Tietä kuvausta. Alkulämpät vedetty ykkösestä, pikku tynkii ja lähdetään vähän nostaa korkeutta kolmosen ponnulle. Nyt alkaa jo niinku pelottaa. Alkaa. Tää uimavalvoja varmaan miettii, että taas nää aikuiset miehet on täällä pomppimassa kuin pikkulapset. Kolmosen ponnun aika. Meikä ottaa 7.20. Oi. Uskoilla jälkeen, se on ollut helppo tää. Mutta nyt en oo tehnyt, niin saa nähdä miten käy. Back in full out. Okei, äijät laittaa aika kovia temppuja. Meikäläinen lähtee vetää, oli pyydetty backeri ponnun päällä ja siitä tuplavoltti. Toi on oikeesti tähän mennessä kyllä ehdottomasti päivän pahin, mutta kyllä mä lähden vetään tota. Pistäkää sen kunniaksi tykkäys. Jos haluatte lisää näitä katset päättää temput videoita, niin paljonko me laitetaan tykkäyksiä tähän videoon? Kyllä ainakin joku 10 000. 10 000 tykkäystä tulee vielä part 3 tätä videosarjaa ja lisää pannuja sitten luvassa. Lähetään vetämään. Ei, nyt joku maalu aina muuten ekana. Ei, älä nyt yritä. Nyt se taitaa olla meikäläisen vuoro. Vähän pelottaa oikeesti, aika paljon pelottaa itse asiassa. Se on ainakin hyvä kontentti, jos kusee. Menisikö Eerolla tää? Mikä? Häppiä. Kyllä tää kuumottavaa olisi. Todella kuumottavaa. Ainakin miettii, kun vanha aikamies. Tupla! Yes. Oi! Aika kova! Joku oli pyytänyt roikkumispäkkiä, eli käytän swingaineriin, niin mä teen sen. Käydään me kattaa. Niin. Toi vaatii jo voimaakin. Tollanen temppu. Eerolta häätä täältä. Aika kova. Mulla on katsoja, että siinä mielessä hyvä asema. Mähän saa todella vähän temppuja, mutta silti mulla on aika paljon arvostusta niin. Niin on tunnetaan niinku tästä hommasta, mutta... Suhteessa siihen huomioon määrään, niin annettavuutta ei oo paljon. Comeback. Ei vaan kyllä. Comeback tulee. Vanhoja tekijöitä, niin kaikki niin, ansaitsee arvostusta. Antakaa mielestä arvostusta tänne päin. Tänne näin kaikille sitä. Mulla on kumminkin vähän niinku, jos vois sanoa, niinku aloitettu tää hommi. Älkää siitä pois. Älkää ottakaa sitä vielä pois. Me otetaan kyllä vastaan sitä arvostusta. Seuraavaksi voisi olla yksi aika paha, mitä oli pyydetty. Tuplavoltti kartsa. Se on todella pelottava, siinä ei näe oikeesti mitään. Seuraavana tulee Aralta tollanen tota... Mä en muista enää, mikä se oli. Tuplavoltti kartsa. Tää temppu tunnetaan siitä, että tässä on mennyt silmä luu murtunut tai jotain. Norjalaisen.
Tän tempun haasteena on näkyvyys. Joo. Ui! Vähän päälle, mutta oli se kartta. Toks jo puoli volttia tuli sitten samalla testiin. Asiasta kolmanteen. Mitä mieltä ihmiset ootte, että mikä teidän mielestä Suomen paras maa-uimala? Joo muuten. Siis mun mielestä Kaleva on ehdoton ykkönen. TG tulee Pori. Ahvenistostakin on kuullut, mutta en oo Ahvenisto käynyt. On jo hyvä stadikkaa. Samppalinna on hyvä, mutta tiukat säännöt. Mun mielestä Kaleva on paras. Kommentoi, mitä mieltä sä oot. Ja kiitos kyllä valvojille, että jos katsotte tän, niin... Niin. Kyllä te annatte meidän täällä vieläkin olla. Kaiken jälkeen. Sitä ilmasta sisään pääsy. Niin muuten. Niin muuten. Niin muuten. Tampereen kaupunki. Alkas olee aika. Pikkuhiljaa. Antaa jotain takaisinkin. Tänne on meidän aika paljon työnnetty rahaa. Siinä. Täällä oli itseasiassa monikin oli pyytänyt, että keksit jonkun ihan oman tempun, niin nyt jokainen meistä kolmesta lähtee tekemään jonkun oman, ihan mikä vaan. Onko se sellainen, mitä ei ole tehnyt ikinä? Joo, lähdetään katsomaan, mitä siitä tulee. Mut sitä ennen mainoskatko. Kommentoi, mikä näistä on sun mielestä paras ja meikäläinen lähtee avaan peli. Mä en oo oikein miettinyt vielä, mitä mä lähden tekemään, mutta mä lähden vetämään ihan lankalta. Tule. Kommentoi, mikä on paras. Ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Just näin. Ja tilaa kanavaa. Ja tykkää videosta. Ja vesikauhutilaukset. Muuta en keksi. Tää on muuten ihmiset. Tää on aika hyvä kohta. 6 ja 7 väli. Onks niin, mäkin mietin. Se on nähty kerta. Ylös, kyllä toi on nähty. Ei, siis tuota. Ei, kartsa. Niin sä vet ylös päädelleen. Niin. Ulos, ei kun ylös takaa. Okei. Okay. Pyöräilevän Kommentoi, kenen oma temppu oli paras. No niin ihmiset, nyt aletaan niinku päästä tosi toimiin. Meinaa tripla backeri on paljon pyydetty. Ja viime vuonna samassa videossa, käy katsoa se viime vuoden video. Niin siinä mä vedin ykkösen ponnulla tripla backeri, tai yritin vetää. Vedin kaksi ja sit tuli niskoilta. Niin nyt mä mietin, että jos ykkösen ponnulta jäi niskoilta, niin kolmosen ponnulta pitäis mennä ainakin pään yli. Kaiken järjen mukaan. Niin tripla backeri. Toi on aika pelattava ajatus. Sitä on pyydetty, niin annetaan teille katsojat sitä. Ja mitä? Tripla backeri. Joo, tripla backeri. Eikö se olisi ihan kiva? Tripla side. Ei. Sitä ei ollut kysytty. Mitä mä näin se, että olisi? Pelottaa yhtä paljon kuin 25 metrin kartsa melkein. Oikeesti. Silleen, että sattuu, niin tulee. Siihen riski on aika suuri. Sieltä tulee ihan just tukkonen. Pistäkää liike. Ei. Tää on perheitä. Aha. Ei, tää on reikä. Kattokaa, miten lentää. Ei. Ui, miten se tuli vähän nähdä? Ei nähdä mitään! Nyt tuntuu päässä! Tuli vesikaulu! Uusi yritys trippapäkkärille. Pojilla on kyllä rohkeutta! Jengi, jotka katsoo tätä, niin vaan yksi teistä. Minä ja te, pistäkää chattiin, että moro! Oliko? Se oli. Ei oo triplat kyllä mun juttu. Ei näistä näy mitään, mutta tuli paha tehty. Katsojat tuli pyytänyt tuplapullia. Nurmikolla nimenomaan. Tää on äijä heiniä. Mitä saa tekee? Backeri maasta varmaan. Kympistä tupla. Saa nähdä. Pari kertaa harjoitellut, pari kertaa vetänyt. Ikinä ei tiiä. Gaineri oli kans paljon pyydetty. Varmaan meinattiin veteen, mutta mä lähden tekemään maalla. Et pysyy säkin, tiedätkö, vähän. Vellu, sun kunniaksi. Kyllä vielä taipuu, mutta kyllä se nivu siis tuntuu. Niin kuin te tiedätte, niin aina kun menette hyppimään, niin muistakaa depth-sekkaus, eli sukeltaa pohjat ja Eero käy hoitaa nyt tää. Muistakaa ihmiset depth-sekkaa aina. Aina. Aika kova. Oliko se turvallinen pohja? Oli ihan safe pohja. Nyt kun on lämmittelyhypyt vedetty ponnulta ja pohjat sekattu, niin nyt on aika mennä kymppiin. Voitte näistä arvata, mitä on luvassa. Ihan sairaan moni pyytänyt silmätkin kartsaa tämän kaverin takia. Tää ja teki sen jo kerran ja nyt kaikki keksii. Onneksi tarvii uusi. Nyt kaikki keksii, että tollekin voi tehdä ja ei. Tsemppiä. Tuo on vähän sellainen temppu. Siinä pitää tietää vähän tätä kympin toimintatapaa niin sanotusti. Ei. Tapa, mä en nähnyt mitkään mun jalkoja. Tää on pakko tehdä. Tää on oikeesti pahempi kuin tripla backeri tänään. Silmätkin kympistä kartsaa, joten siitä hyvä. Tilatkaa nyt se kanava. 100K on muuten ihan just täynnä, niin painetaan se täyteen ja tykätkää. 10K, niin tulee partti 3. Nino painaa kyllä no-handerin sitten. Joo. Mäkään pääsee niinku helppo. Niin, Eero ei varmaan kympistä uskalla vetää. Tästä tulee ihan deja vu mulle. Niin tulee. Viimeks mulla oli kivaa kauppaakaan tehdä tossa. Ja nyt mä oon menee tähän reunalle. Tää on kuitenkin 10 metriä. Ihmiset rakkaat. Te tiedätte, suolet voi mennä kympistä, jos mahalteen tulee. Niinhän se legenda kertoo. Porissa, Kotkassa. Tai kaikissa maailmassa käynyt. Ja Ukkonenkin tuli. Luonnon efekti tähän hommaan. Mä olin kattokaa. Kiinni menee ja mitään ei näy. Okei. 3, 2, 1. Apua. Se on pakko tehdä.
Aika varma. Tää oli aika hyvän näköinen vielä. Pullo. Karsta varmaan ikinä. En mä tajua miten sä uskallat ton vetää oikeesti. En mä tiedä, kyllä se jotenkin lihasmuistilla meni. Ai niin, mulla on no-hander, ei saakeli. Ei. Nyt viimeistään tilatkaa se kanava, Nino tekee no-handeri. Tää ei oo oikeesti kiva tehdä, koska mulla jää aina tää auki. Aina. Mikohan tää? Aiko yes. On tää aika hullujen puuha. Meidän kuvaaja Joonakin vähän kastuu. Tuo on ihan märkä. Tuo on hyvä fiilis. Katsotaan seuraavaksi, para vetää tonnin tuolta ylhäältä. Joo, viimeisiin viedään ja tonni 80. Varmaan oikeesti eniten pyydetty. Se on kyllä pelottava. Lähdetään vetä. Let's go. Come on! Tonni 80, ihan kuin olisi Dötsien finaaleista taas käy. Katso muuten video siitä, käynyt katsoa, olis sairaat kisat. Nyt lähdetään painaa. Se on pakko tehdä. Tulee ihan selkeä rangasta jo. Niin tuli. Tää oli mun lapsuuden temppu. Tähän nyt ennen tätä tulee nopea klippi siitä, kun mä teen sen lapsena. Se on YouTubessa meidän löytyy 2011. Mä olin lapsena oikeesti sankari, koska silloin ei niin paljon tehty. Nykyään kaikki lapset tekee kahden reikimpis varmaan, mut siihen aikaan niinku kaikille se oli Anna painaa, anna painaa. Mutta tää oli ennen helppo kuin mikä. Eli näin. Ihan täydellinen. Tää tulee ihan sama tyylillä kuin lapsena. Nyt tulee videoi hulluin osuus tikkuhyppy kympistä. Ootteko te valmiit? Nyt alkaa ole loppuhuipennuksen aika. Tätä on todella paljon pyydetty. Te aina jostain syystä haluatte nähdä, kun meitä sattuu. Niin kuin kuuluu, täällä kova ukkone, niin täällä ei ole varmaan hirveän kauan enää hyppi. Nyt pitää vetää viimeiset hypyt. Me vedetään Russia saunat. Kyllä. Tää oli jopa ehkä pyydetyin. Se pyydettiin kyllä myös kympistä, mutta me ei haluta kuolla. Me vedetään ykkösestä. Kuka vetää ekan? Meera vois kyllä vetää ekan. Lopetetaan vähän. Tää kuulostaa ehkä nösseltä ykkösestä, mutta käykää itse kokeilemaan. Viimeinen rangaistus. Tää on ihan hirveetä. Niin no. Kai se on pakko. Oi. Ihan hyvä. Kävikö? Oh. Ai saa. Mä en halua tehdä tätä. Jos mä teen ihan reellisen, niin säkin teet. Joo joo. Ara tekee. Ei, sä oot siinä joo. Mä vaan oon silleen. Niin. Vähän meni yli. Mä oon tehnyt isoja hyppyjä elämän aikana, mutta tää on jotenkin jopa yksi pahimmista, vaikka tää on 1 metrin hyppy. Pesikau. Rehellisyys maanperiin. Mä en halu tehdä tätä. Se on pakko tähän. 3, 2, 1. Kumpu. Ei. Tuo oli laskettu. Äärikko pintaan jalalla vähän. No niin. Etkä tee. Mitä? Kyynärpää vaan tulee. Kyllä jotain kompromissi. Mä teen vielä maha plätsin. Ihan kunnon rehellisen. Se oli ihmiset rehellinen maha plätsi. Ai niin, sun näytkö tota. Mä en tiedä näkyyks kameras, mut on punasta. Onko punainen? On pientä. Maha ja... Ei kyllä oo. Entä naama ja maha? Tuli no, pientä tossa. No niin. Kiitos kun katsoit video. 10 000 likea jos tulee, niin part 3 on tulossa. Nähdään ensi videossa.